Esimies on tärkeä osa yrityksen toimintaa. Hänen jaksamisensa ja osaamisensa vaikuttaa sekä työn tuottavuuteen että työyhteisön hyvinvointiin. Puun ja kuoren välissä työskentely ei ole helppoa. Myös esimiesroolin yksinäisyys voi johtaa siihen, että kohtaaminen ja kokemusten jakaminen jäävät muiden kiireellisempien asioiden jalkoihin. Forumix-hankkeessa esimiehiä on kuultu ja heitä on saatettu yhteen forumikseihin esimiesten vertaisryhmiin. Ryhmissä tärkeintä on aito kohtaaminen ja vertaistuen voima. Vertaistoiminta on todella iso asia. Näissä ryhmissä kysyttiin myös, mitä teille kuuluu. Meillä oli yhdessä ryhmässä ryhmäläiset sanoivat, että tämä on ihanaa, kun voi olla hetki, jossa voi puhaltaa. Mä ohjasin Forumix-hankkeessa yritysten välisiä ryhmiä. Niissä oli aika paljon todella pieniä yrityksiä, mikroyrityksiä. Kyllä se esimiehen rooli on pienissä yrityksissä hyvin erilainen kuin isoissa. Totesin, että nämä esimiehet tarvitsevat erityisesti sitä tiedonvaihtoa. Että heillä ei ole välttämättä aikaa osallistua koulutuksiin. Forumix-ryhmissä keskusteltiin paljon muutoksesta ja se oli ainakin minulle oikein vaikuttava kokemus. Että melkein joka istunnossa oli tapahtunut jotakin merkittävää muutosta, joka vaikuttaa sen esimiehen työhön. Puhuttiin tästä työkykyjohtamisesta paljon, koska työkykyjohtaminen on rahallisestikin iso juttu, se on inhimillisesti iso juttu, se eniten vaikuttaa tunteisiin. Sitten sillä on myös, niillä ratkaisulla on vaikutusta koko työyhteisöön. Ja se on perinteisesti semmoinen asia, missä esimiehet ei ole saanut apua aikaisemmin. Eli sen takia he olivat kiitollisia, että he sai nimenomaan jakaa kokemuksia työkykyasioista. Eli oikeastaan siinä vaiheessa, kun nämä Forumix-ryhmät, Forumixit oli alkanut, niin tuli sellainen olo, että halutaan tehdä joku tämmöinen ohjaajan roolia helpottava työväline. Nämä kaikki teemat tuli sieltä esimiehiltä. Sitten näistä korteista, kun kumpuaa keskustelua, niin muut voi kommentoida, että hei, että meidän työpaikalla on toimittu tällä tavalla työyhteisössä, niin se omasta kokemuksesta lähtevä tunne ja ajatus on aina, mikä kantaa sit sitä keskusteluakin eteenpäin. Me tehtiin Forumix-hankkeessa tämmöinen kirja, jossa me koottiin Forumix-hankkeen matkaa. Kirjassa on paljon esimiesten kokemuksia ja heidän suoria tämmöisiä sitaatteja, mitä he on kertonut, miten he on kokenut Forumix-toiminnan. Tämä kirja antaa paljon sellaista oikeaa tunnetta, että mitä se on ollut. Hankkeen nettisivut forumix.fi toimii meillä tämmöisenä materiaalipankkina ja myös tiedonvälityskanavana. Ja nettisivuilla on myös tietoa meidän tapahtumista. Satakunnan ammattikorkeakoulun kansainväliset kumppanit ovat myös olleet kiinnostuneita Forumix-toiminnasta. I think there's a demand for long-term peer forums for superiors. No, I think the Forumix model enhances well-being and productivity, especially in small or middle-sized enterprises. It is suitable for all kind of work in work of communities. Meidän tavoitteena on, että Forumix-ryhmät leviävät ympäri Suomea. Yksi tärkeä asia on se, että tuleville Forumix-ryhmille on ohjaajat. Ja sen takia me ollaan jo Tapion kanssa vedetty yksi Forumix-ohjaajakoulutus. Se oli täällä Satakunnassa ja 3 työterveyshuoltoa osallistui. Jokaisesta oli 1 työpari. Jokainen työpari sai ohjattavakseen Forumix-ryhmän, joka kokoontui muutaman kerran. Suhteellisen lyhyellä koulutuksella, jossa on kunnon reflektio, päästään hyviin tuloksiin. Merja Koivuniemi, joka on tämä työterveysyhteistyöhenkilö tässä Forumix-hankkeessa, niin hän teki kyselyn sitten sekä näille uusille ohjaajille että sitten heidän esimieheen, ja ne tulokset oli todella positiivisia. Ne oli ihan samansuuntaisia kuin meidän omien ryhmien arvioinnit. Esimiehet saivat paljon niistä, kokivat hyödylliseksi. Ja olivat valmiita suosittelemaan ryhmiä muille myös. Joo. Nyt syksyllä meillä on Tampereen Pirkanmaan suurin työterveyshuolto verkkovälitteisesti. Eli sen jälkeen me ohjaajat voidaan kouluttaa ketä vaan ympäri Suomea sitten ohjaajiksi.